Terve! H-hetki on koittanut. Pääsin pellolle, kun tulin tänne puolväkisin. Puolväkisin tässä, niin... Nyt on aloitettu hajakylvöpuolen puinti ensimmäistä kierrosta. Ja eihän tässä nyt vielä saa mitään selää. Kärrejä kasvi on tuolta vähän puskena tulla. Mä sopi kuivua huomiseen hyvin. Niin. Ja tosiaan tuo isompi nyykkäri on nyt siellä puintihommissa. Ja. Lähän tietä nyt näkyy jotta pehkuakin lähtevän. Lähtevän, että rautta jos myö käyvään tuolla puimurmiehen kyytillä. En minä kyllä kehtoo tuonne lähteä käveleksimään, mutta tosiaan se on nyt sen aika. Jännä nähdä, että menikö se sytteen vai savua. On varmasti huonompiakin viljoja ollut, mitä tämä nyt on. Kuitenkin niinku... Kun. Mut se on semmoista. Varmaan illalla tai huomenna ollaan paljon viisaampia. Kyllä sen tämä sopi tälle päivään puitua vielä. No, tätä päästettä nyt on vähän ehkä heikompi, mutta ei tämä ole huono siihen nähden, mitä se on, niin tämä äkkää. Mut eiköhän se tästä ruppee selkenemään. Sitä tehdään sitten oma video. Oma video minä siitä varmaan, niin jos en tähän laita niitä mieriä, mitä sitä lähti. Jos en tähän laita, niin sitten näette omaa videon niistä. Mut todennäköisesti nyt siihen männöökkiin, että en nyt sotketa tähän videoon puintivideosta. Niin. Sillä lailla. Tähän nyt sanous lisse. Puinnit on aika hyvällä maalilla. Tässä taitaa olla omat viimeiset tai Virman viimeiset. 6 hehtaaria. Sitten tullaan vähän vielä muualta, mutta aika hyvällä maalilla on. On ja tuossa niin tää vielä illan pelle tai huomisaamuna laittoi niitä vehkeet tuohon ja lähtee niittelemään. Katsotaanpa, jos minä käyn tuolla puimurin kyyvissä, niin kuuntelemassa, mitä se tuumaa. Ei se nyt ihan pelkkiä siikasia ole, kun ensimmäinen säiliöllinen on jo tuossa ja poliisi on niin perhana. Ihan näkyy lähtevä. Tää eipähän sitä nyt, se nyt ajanut jo 1,5 kierrosta tuosta kuiten ympäri. Ensimmäiseen säiliöllisseen.
Ennen katsotaan, pääsenkö minä tonne köyttiin. Nyt päästiin tänne Tappurin puimakoneen köyttiin. Mä tuossa niin Mikollekin kerron, niin minä kävin eilen kilpailevan puimuriurakoitsijan kyyvissä ja Klaasin kyyvissä kävin töröittämässä. Nyt ollaan Nyhollantin hytissä. Ja Mikko on siinä. Mitenkä se on jyvä irrona tänä syksynä? Sehän on hyvästi irronnut. Joo. Hyviä ja on ollut vähän huonompiakin poppia. Joo. Viime syksynä meni hyvinhän sitä on joka paikasta kumminkin. Kohtuullisesti lähtenyt. Kyllä. Tais kuitenkin aika hyvä viljavuosi nyt silleen se olla ainakin tiellä, vaikka se näettiin, että se kuivo on. Ja... Kyllä, se on aika huolestuttava, että se kevään näettiin. Kyllä. On sitten tuli niitä satteita kumminkin siihen oikeeseen rakkoon. Että, Nei. Antoi vähän toivoa tähän viljahoppiin. Kyllä, ja ennen kaikkea tähän hajakylmäkokkeeseen. Kyllä. Minä olen käynyt täällä puaroimassa vaihan noita hirveästi uria näyttöjä. Ei ole kaikki jyvää tippunaa mua. Hyvä näitä nyt asustamassa. Kyllähän tuo tätä yllätäkin päin vaan näyttää aika hyvää. Jännä nähdä sitten kun ne maakalle ajetaan, että mitä se tältä puolelta lähtee. Olitko se sinä vai oliko se Aatu tuossa? Niin, Aatu oli puimassa. Joo. Joo, sulla on tuossa niin tuo taittopöytä. Kyllä. Onko se monikometrinen se on? 5,5 metriä. 5,5? Joo. Ootko tykännyt? Onhan se kyllä ihan kätevä. Joo. Kätevä kyllä. Aikanaan kun se tuli hommattua, niin monenlaistahan sitä suunniteltiin, mutta tämä se tuli silloin ja heitetään kyllä pois kahantaisen. No, näillä peltokeilla ja muilla niin on tällä hyvä liittymä, kun se menee tuonne rajien väliin sisään sopisaan. No niin, kyllä. Pöytä ja tuolla tiellä liikkuissa kansalle. Kyllä. Ja sitten just se, että kun lohkovaihat ja muut, että jos on näitä, kun eihän sitä nyt tarvitse tuolla tiellä niin hirveän lämmällä pöyvillä ajeena. Ei, vaan pitää jonnissa sopisia tilanteita. Kyllä tuntuu. Ihan varmasti. Että. Ja jos puolen metrin pöydä, mikä toisessa on, niin silloin hätänappiin pystyy siirtymään, mutta joo. On se vähän liian lempeä ja tuonne kielessä. Kyllä, ja sitten kun se tahtoo olla niin kuin tähän niin puitin aikaan, niin kuin hämärissä tahtoo olla, niin siirtymään sitten kotiin päin. Jo. Kyllä. Jos, eikä siinä, niin kuin olipa se hämärässä tai valoisessa, niin onhan se lempeä. On. Tuossa just otin, niin tuossa kun tuli äpeillä, niin tuolla kopterilla tuosta, niin varmaan näkyy jo videon alussa, miten se leviää tuo pöytä ja nipussa on. Mitenkäs tämä itse kone, että mä olin CX5.80. Joo. Kone, niin onko sulla tuosta koneen sielun elämästä, tuosta mitä siinä tuolla pelttien sisällä on, mitään. Viiskohtainen konehan se on tämä ja jälkipuintikelallinen kone on ja puintikela on jonne verran isompi kuin tuossa toisessa koneessa sitten, että puintikyky on ihan eri, niin kuin on tehokkaampi sitten, että se mielee paremmin tuota tavarata sitten sissään sitten, että niin kuin tuossa murskeviljan puinnissa, niin sen huomioon sen eron, kun tämä sama pöytä oli tuossa toisessa koneessa silloin aikanaan. Niin joo, se on siinä. Se paremmin pelloo, niin kuin tässä nyt tämä homma. Kyllä. Homma sitten, että vaikka viisi kohliminen kone on toki se toinen, niin, mutta
siinä on pienemmät onne puintikelät ja muut sitten. Kyllä. Siinä, että eroja on. Niin. Voit ne tehokkuutta tuomi kuitenkin siihen puittiin sitten. Kyllä se tuomi. Hyvä irrotettu. Vasta mä nyt monennettako syksyä se tämä kone, onko se kolmas? Kolmas syksynä saa tällä kameralla. Kyllä. Mä kysyin tuossa niin Jariltakin tuon viljasäiliötilaa puhuvan, niin se varmaan kaikkia kiinnostui. Paljonko se on tässä? Se on 8 kuutiota, kun täältein tuohon. Joo, se tuntuu olevan silläkin. Ne on vähän isompia kuin entisaikka. Pikku tuhti, niin se on äkkiä täällä. Kyllä, se varmasti on. En tiedä, vaan kyllä niin jos sen verran voi sanoa tästä kasvustosta, niin ei tämä nyt huono ole. Ei ole huono kasvusta tässä. Niin se on onnistunut hajakylpyhommakin. Kyllä näkyy onnistunut. Se tuossa murskeviljan hommaa varmaan, niin no en tiedä, kyllähän niinku pystyis joku burrinnit työntämään tätä, että mutta jos tuota murskeviljan hommaa harrastetaan, niin ei pois laittu vaihtoehto, että on, mutta sitten, että mitenkä se onnistuu ja onnistuu se. Tässäkin on niin monta, tai niinku näätti, niin se kyllä näätti huonolta silloin, jos vertais tuohon toiseen puolueen, mutta on se kirinyt kovasti. Ja tasainen. Niin kuin joka paikassa näkyy jympää olla. Tai torsia aina. Vaikka on niin, jos on jälkeen katsopakkiin ottanut, niin on aika paljon tassautunut. Täällä näitä pyöräkkeitä, mutta niinku sillä lailla, kun ajatellaan kokonaistilannetta. Niin, ja viimeksi kun minä kävin haroamassa, niin sehän vähän näytti siltä, että mikään nuo sieltä ylttääkään, mutta ei tämä nyt huonolta näet. Paljonko sinä sanoit äsken kosteutta siinä? Äsken näytti tätä 13. Joo. Sehän on, eihän sitä tarvitse kuin kuivurissakin, niin pöllää tässä puolella. Vähän tuosta murskeviljan hommaa tietysti vähän liian niin kuivua, mutta toivotaan nyt, että se ehkä. Onhan tämä tassua vielä, kun on tätä muuta. Kyllä. Muuta näitä. Ne rupeaa olemaan meidän nippuinit aika lailla voiton puolella. Tässä taittaa viimeiset olla. Kyllä, tämä jäi tämmöiseksi bonusloukuksi tänne. Kyllä. Mitenkä onko nyt kun on ollut vesisatteita ja muuta, ei kyllä pitää ruveta tässä vaiheessa, sulla on varmaan vielä puimista jäljellä vaikka kuinka. Niin onko ollut pellot pehmeitä, kysyt tänään. No kyllähän se viikko sitten perjantaina, kun se rommaksen anto, niin kyllähän se rupesi huomaamaan, että jaa, miten se rupesi vaikuttamaan. Että nyt on niinku rupeaa olemaan, että on kuivahtanut, mutta se joku lähti tuota puimaan, niin kyllähän se vaan jälkeen jätti ja veet seisu. Kyllä. Se ei sun tuolla, että olisi sen verran rajuva se veikko. Se tuo eilen kävi vielä riuttamaan sitä hakemassa, kun eihän sinne ole uskaltanut niitä paalia mennä hakemaan, kun siellä on se heidän siemen alla. Niin eilen vielä kävin hakemassa, tai kävin kokkeilemassa, niin ihan sillä vesi seissoo vielä sillä meillä. Joo. Tai eihän se pitää sinne, se on vaan ei nyt koko paikassa seiso, mutta semmonen pehmeä on se peito, että kyllä sitä niinku on tullut. Mutta sillänsä ihan hyvällä mallilla nämä, että nämä nyt näyttää siltä, että nämä suoraan kohtuukelien aikaan puittua. Eikö sitä vielä sinulta tule kuitenkin sitten tuonne edistykseen? On tuota parikymmentä hektaaria on vielä tulossa. Joo. Tulossa selvästi. Se kuulija vielä. Kyllä. Kyllä se niin hyvällä mallilla jo on. On huomenna on jo voiton puolella homma. Kyllä.
siinä mitään. Minä tuota, niin varmaan kopterilla vielä otan tuohon Vilmin tynkkeen. Niin ei muuta kuin kiitoksia Mikko tästä tuota tarinasta tänne kameralle. Niin. Kyllä, eipä mitään. Joo, jatketaan. Kiitoksia.